Hepp, nyt me puhutaan semmoisesta asiasta, mistä mä en tiedä mitään. Ja me puhutaan lapsettomuudesta. Ja mulla on 3 poikaa, niin siksi mun on vaikea mennä jonkun ihmisen sisälle, joka on kokenut tämän. Ja siksi mä haluan kysyä Marja Lohelalta, että kun hän on kokenut sen, miltä se tuntuu ja mitkä on ne prosessit. Kuunnelkaa tätä. Mä oon tehnyt myös podcastin tästä, joka tulee Suplassa torstaina. Sieltä kuulette lisää. Lapsettomuus on semmoinen asia, jota ihmistä on vaikea ymmärtää, jos he ei ole kokenut sitä. Ja nyt kun Marja on kokenut sen, niin mä haluaisin, että Marja, että sä kertoisit tästä, että kerro se prosessi ja miten sä oot kokenut sen. Kun sitä lasta ei alkanut kuulua, niin hakeudumme puolisoni kanssa lapsettomuushoitoihin suoraan yksityiselle sektorille. Lapsettomuushoitoja tehdään toki julkisella puolellakin, mutta niihin on oma odottamisensa, niin kuin monesti joudutaan jonottamaan, ei kiireettömiä hoitoja. Ja koska meillä ei ollut taloudellista estettä sillä, ettei voitu hakeutua suoraan yksityiselle puolelle, niin noin me toimittiin. Meille tehtiin koeputkihedelmöityksiä ensin omilla soluilla ja sitten niitä tehtiin luovutetuilla munasoluilla. Mutta mikään niistä hoidoista ei meidän kohdalla tuottanut tulosta eikä selitystä sille, että miksi näin kävi koskaan tullut. Että tämän asian kanssa olen oppinut elämään ja olen hyväksynyt sen. Tietenkin siinä ikävintä on just se, kun ei tiedä, missä se varsinainen ongelma oli, mutta näinkin voi käydä. Miten sä oot päässyt siitä yli, että sä et koskaan elämässäsi tuu saamaan lasta? Mitä sä oot miettinyt? Mun asenne elämää on siis ylipäätään semmoinen kuitenkin aika peruspositiivinen ja mä otan sillä lailla vastoinkäymiset niin kuin aika hyvin vastaan. Ja vaikka tämä oli äärimmäisen musertava suru ja erityisesti niinä hetkinä, kun niitä epäonnistumisia tuli ja sitä raskautta ei tässäkään kuussa alkanut, niin mä makasin aina niissä hetkissä semmoisissa sysimustissa lammikoissa. Tuntui ihan, että ei kättäkään jaksa nostaa, mutta ne surun hetket oli semmoisia tosi lyhyitä. Ja sit mä lähdin niinku eteenpäin ja mietin aina positiivisen kautta, että mitä nyt seuraavaksi. Mä luulen, että tää on sellainen pettymys ja menetyksen tunne. Mä en oikein edes tiedä, mitä mä oon menettänyt, kun musta ei tule äitiä eikä musta tule vanhempaa. Mutta mä olen aivan varma, että se kulkee niin kuin mun mukana koko mun loppuelämän, mutta se ei niin kuin hallitse mun elämää. Että se ei määrittele sinänsä mua ihmisenä. Mä ajattelen, että mun tehtävä tässä maailmassa ja tässä elämässä on joku toinen kuin olla äiti. No mitä te mietitte sen jälkeen, kun te tiesitte, että ette saa lasta, niin mietittekö te adoptaatiin? Kyllä. Me mentiin tuohon, hakeuduttiin adoptioneuvontaan. Adoptiokin on tosi hankala prosessi, kestää hirvittävän kauan. Siinä tietenkin arvioidaan ihmisten soveltuvuus niin kuin viimeisen päälle. Adoptiolapsia ylipäätään on maailmassa tarjolla paljon vähemmän ja sekin on totta kai hyvä asia, että näin on. Me mentiin adoptioneuvontaan ja jonotettiin sitä ensimmäistä tapaamistakin sinne 8 kuukautta. Ja näin jälkikäteen voi ehkä sanoa, että siinä kohdassa tuli semmoinen väsymys, että näin pitkään uuteen prosessiin ei ole enää niin kuin voimavaroja lähteä. Ja me luovuttiin siitä ajatuksesta, vaikka muuten sille ei niin kuin olisi mitään esteitä ollut esimerkiksi iän puolesta. Anna vielä loppuun neuvo ihmisille, jotka kokee tämän. Jaksakaa luottaa siihen, että teidän kohdalla onni voi kääntyä ja seuraava yritys voi tuottaa sen tuloksen, mutta samalla mä haluan myös kannustaa siihen, että joskus jo voi joutua tekemään sitten niitä vaikeita päätöksiä siitä, että luopuu jostakin unelmasta, mutta sen tilalle tulee uusia. Nyt te saitte pieniä otteita siitä, mistä me ollaan puhuttu. Me puhuttiin melkein tunti, 45 minuuttia tästä samasta aiheesta. Jos tämä aihe teitä kiinnostaa, niin menkää Suplaa kuuntelemaan Jalliksen kotona podcastia, joka ilmestyy huomenna. Siitä vaan.
ja mukaan.